No niin, elikkäs moro tubee, tää on mun eka video täällä kanavalla. So, älkää kysykö missä mä heilutetään paljon, mut joo, tulkaa kattoo mun streamee. Ja niin. Mä tiedän miksi mä tein tällä, mutta tulkaa kattoo mun streamee. Se on niinku katsoa pelejä, et tulkaa katso. Tosiaan tää ei oo vlogi, mut seuraava video on joku vlogi tai joku random video. Et joo. Käy hieman suva mua ikäi kanava Vessu YKK. Ja niin, tulkaa katso mun live. Tosin saa yhtään kattoja, mut joo, moi.